Mustia pilviä kuluu, tätä kirjoittaessa on tuo terveenvuon perjantakki iltapäivä. Tähdätä muualla minun valakeella noita tuon konehallin noita terreunoita. Minä tuosta suunnittelin, että suulin sanoa, että tämä tähän. Tällä minä saan tällä sijoittua tuohon tikapuihin tuon muaalipöntön. Ja minä tuohon panen tuota muaalia. Ja tuota valaketa muaalia. Ja ruppen muaaloon sen tuon konehallin noita ovenpielet. On musta pilvi, tuo antaa vettäkin. Ei tarvitsisi nyt sattua. Ja hirvetä katto, että sattu on semmoinen pieleen. Niin huomenna mua aloin sitten katsotaan. Huomenna, että muutakin hommaa tuli nyt. Mutta katsotaan. Tullaan tuo vehke. Joo, mutta en tiedä, katsotaan. Katsotaanpas mitä tässä nyt on tässä purkissa. Piti olla vähän sen valaketa muaalia. Muaalia. Tässä piti olla muaalia tässä. Ja tätä käyttäisin siinä hyväkseni. No on tässä. No on siinä vähäsen sitä. Little bit. No little bit. Meneekö jäykkeet vaan on tämä. Vähän laittais lisseä siihen. Näin tuolla oikein on vähän vaikea muualata, kun se tuolla pitää tikaa puihin sitten. Tässä on valaketa. Tässä on taas purkki valake. Tää kepillä se. Tähän auto nyt tuolla. Poliisit. Onko tässä hiekko? No eipä tässä nyt juuri. Ei siinä oo hiekko. Ei siinä oo. Sitten on sitä roskuttu. No. Pääs roskuttamaan mua.
roiskaa sen. Roisku vaan. Roiskuu nuotiossa sen. Jossa sinne sitten lentelee. Illan tummetessa metsä meille kuiskailee rallalla.
katsoa tuo ovi aukasta minun yläreuna. Sieltä käsiin, se on sieltä käsiin. Tuo ovi käy aukas, täällä on tuo sisäosa. Siitäpä se töhrätty. Siitäpä se. Nämä kamppeet siirtet tuonne. Hallintaa. Ja vähän tuohon alakossa. Kassaan tästä. Kamppet kassa. No, sinnepä se nyt on. Kuulis pari tuntia satamata on nyt, kun tunninkin, niin eroskuta vettä tuo. Valaakin se valaakin. Tuossa on, tuossa kontissa on hyvä maalipinta. Sen voisi jossain vaiheessa tämmöisellä maalilla vielä, mutta ei tänä kesänä. Not today, not tomorrow. Toki tuo oven ympäri olisi pitänyt silloin, kun tuo hallin valmisto olisi pitänyt silloin. Mutta ainakin itsellä on, tässä ei heti tie, niin sitten ne unohtuu. Semmoinen puupe. Tuolla on musta pilvi tuo. Toivottavasti ei sataisi. Lähdettäisi vähän antaa ilmettä tuolle ovelle, kun se valaa kieltä. Tietysti mustun nuo seinät sillä. Nyt pitää tieltä tämä räystäslauta. Tässä ei haittoa sain mitään.
että vaikka sataisikin tuon raastaslauta semmoisessa paikassa, että siihen ei vettä tule. Kun tulisi katolta vettä paljonkin, niin ne ei tuohon raastaslautaan se ei sattu. Niin kokkelen tuota nyt. Kokkelen noilla tikapuilla ensin. Tai sitten ottaa nuo alumiin tikapuut. Vähän hankala tämä taittaa näitä kyllä olla. Pitäisköhän jo valmiiksi käydä nuo alumiin tikapuut. Vaan tuo mennään vähän tuo reuna tuo. Mitenkä se sitä on? Mitenkä se? Kurpakkeessa on jo nauha. Etkä osso mitte. Kurpakkeessa, perkele. Minä aukasen nauhan nyt, niin sä otis pikkusen. Oikein käpä.
tää ripsi. Tuliko vettä poskeen vai muaalia? Mä nyt mahdotun tuon. Kyllä se vettä se sillä lymki on. Jokki lens poske. Tää hirvetä saa, että nyt tulis. Pieniä kuuroja. Little bit blindless. Joo, minä rupeen siitäpä se pikkuhiljaa eteen. 10 metriä. Kyllä teillä kyllä vettäkin kyllä ripää. Joo, nytpä se on tämä muualattu. Nyt katos to. Tointakko toiseen kertaan vielä muualata tuota. Aika paksua oli tuo minun. Muualin oli aika paksua. Tämä on liian paksua. Niin tuota. Riittääkö kerta vain vai tuota pitääkö vielä toisen kerran vetää? Ainakin se on nyt muualattu. Tuo piäty on vähän huonosti. Ei yllä tuota. Siitä nuo tikapu tänne. Pitäisi vielä tuota piätyä tuossa. Piäty lauttu. Tuo jäi vähän epäsiin näkyy. Joo. Otin ton kelekan akun, otin tosta lattatumasta. Katso nyt ole jo. Pitäis mitata paljonko sinne on electricity. How much electricity it have. Katsotaanpas paljonko tässä on nyt volttia. Volttimeen. Kyllä se nyt on varmasti. Wool of Juice. Sen voisi vaikka vie kelekkaan takaisin. Ja nyt on tämä ovenpiin muolattu ja tuu. Kahto vielä muolokko niitä on kuiva niin toiseen kertaan. Aika hyvin kyllä peitti yhdellekin kerralla. Mulla aika paksu satsi oli nyt. Katoa ottaa. Joo.